No niin, lähdetään katsomaan, että kuinka peli sujuu. Vähän on kaksijakoiset fiilikset vieläkin. Saa nähdä, ei melkein kyllä pitäisi mennä pelaamaan silloin, kun on tämmönen fiilis, että pikkasen vituttaa, niin pitäisi jättää pelaamatta, mutta no, siitä kokeillaan snaipata, ei mene. Sitten Keini otappa kiekko, siitä syötetään viivaa, mutta siellä on vääränkätinen jätkä ja hupsista keikkaa, Keini purjehtii siihen maali eteen ja ohjaa siitä kiekon häkkiin. Oli kyllä todella onnekas maali, en todellakaan yrittänyt tollaista, mutta no, näitä sattuu aina välillä. Sitten tulee viivaveto, menee kyllä karkeasti ohi, mutta nyt tulee pitkä kiekko. Eipäs tuukkaa jostain kumman syystä. Kaveri kärsivällisesti pelaa aikaa. Ja me ei saada sitä kiekkoakaan pois. Tää ei nyt hyvältä näytä, tää ylivoima. No niin, Weberi ottaa siitä kiekon, syötetään Ovechkinille. A-kaverilla on Malkkini. Menisikö snaippi? Ei mene, ei siellä päinkään. Ei siellä päinkään ollut, ja tää ylivoima meni tähän. Kaveri käytännössä pyöri tuolla oman maalinsa takana koko ylivoiman ajan, ei se haittaa. Menisikö joku nyt sinne maalin kulmalle vaikka? Siellä olisi nyt Keini, kun saatais vaan syötettyä. Kyllä. Sieltä löydetään Patty Kane. Harmi vaan, kun ei Keini iskenyt playoffseissa tällä tavalla näitä maaleja. No, iskee sentään meidän joukkueessa. Älä nyt omiin työnnä sitä. Se on jännä, kun nuo pakit tosi aggressiivisesti aina hyökkää tätä omaa maalivahtia kohti hakemaan sitä kiekkoa, niin se aika usein livahtaa omaan maaliin. Eka erää pelattu. Seitsemän viisi laukaukset. Ei ollut häppönen erä. Kaverin taktiikka on toi, että se vetelee noita viivavetoja, ja se muuten meni melkein maaliinkin jo. Ai, sieltä tulee tommonen yritys. Elikkä meidän täytyy yrittää viivavedot saada kaverilta pois, koska se hakee niitä ihan koko ajan. Täällä lähdetään taas Keinin voimin. Keini purjehtii ja heittää kiekon maali, ja se on hattutemppu. Sitten Marnerilla karkuu, ja oisko snaippi siitä? Paskan marjat. Veto epäonnistui aivan täysin, sitten lähdetään Burnsillä siitä. Mutta ei riitä vauhti. Kierretään maalin takaa. Syötetään nyt vuorostaa me tonne viivalle, tosin se oli kyllä huono syöttö sit siitä Burnsillä. Saadaanko veivattua? Ei. Viivavetoja tulee, oi, mikä torjunta Matt Murrayltä. Kyllä se toi Murray välillä ihan ok maalivahti on. Siitä snaippi, ei helvetti, se meni ihan reisille. Kaveri tulee jälleen ja se yrittää koko aika saada tuota viivavetoa tuolta. Kokeillaan mekin sitten. Tosi vääränkätinen jätkä oli kyllä siellä. Tällä on paljon Pittsburghin miehiä. Sieltä Panarin ja ei helvetti, ohi nosti vielä siitä.
Joo, siinä lähti Ovechkinin jäähylle. No, ei se mitään, yritetään sitten alivoimalla tuosta. Pääsisikö Kane läpi siitä? Ja siitä veivit, ja ei mene. Miten en saanut tosta paikasta? Melkein olisi kyllä pitänyt tehdä. No niin, sinne Kane takatolpalle, ja ei ohi sutivaa. Come on nyt. Liian hätäinen olin taas tossakin tilanteessa, nyt on kiire. Mutta Möri hoitaa. Siinä pikku suukko Hedmanin pojalta. Sitten Ovechkinille siihen Tarasenkolle ja menee Tarasenko nyt. Tarasenko polkee ja... Ei, Ovechkini... Mitä se Ovechkini teki? Se yritti tappaa ilmeisesti to... Flörin tohon maalin suulle. Kaksi erää ollaan pelattu. Laukauksissa ollaan jäljessä, pikkasen enemmän on hyökkäysalueen aikaa, mutta ei tämä missään nimessä Häppönen peli ole. Tämä kaveri on voittanut noin aloitus, kattokaa niitä aloitusvoittoja, 13-1. Sitten kolmannen erän kimppuun. Kato, voitettiin aloitus, wow, se oli toinen aloitusvoitto tässä pelissä. Tässä vissiin alkaa reenailla vähän noita aloituksia. Sitten Kane, ja olisiko siitä neljäs? Ei. Ja viivaveto taas. Siinä oli hyvä paikka, miten ei saanut tosta. Jälleen ollaan ylivoimalla. Ja aloitusvoitto hävitään tuttuun tyyliin. Tää on kova kaveri aloittamaan. Ei maha minkään. Ai jai, mikä veto, mutta vielä nappaa Mörisen. Ku ihmeen kaupalla ja viivakutia tää jaksaa kyllä viljellä. Mä en saa niitä nyt jostain syystä pois, en ollenkaan. Taas tulee viivakuti, siinä ollaan kuitenkin edessä. Sitten lähdetään vähän rauhallisempaa hyökkäykseen. Tullaan Burnsillä. Siitä ei saada syöttö, kunnollista syöttöpaikkaa. Olisiko siitä meilläkin viivaveto? Kane huidossa sinne. Tee jotain. Erik Karlsson nappaa kiekon. Yritetään mennä tohon B-pisteiden kohdalle ja snaipata siitä. Ei onnistuta. Oi oi, nytkö se pomppii sinne? No ei sentään. Kaveri heittäytyy siihen ja Burns veivaako kiekon? No ei veivaa, syötetään sinne takatolpille, sekin menee pieleen. Ja sieltä nyt Backstrom. Ja tää on maali. Eikä ole! Flurry ottaa. Sitten sinne viivalle. Kätisyydet ei taas käy oikein yhteen. Syötetään Kutseroville sinne maalin taakse. No nyt menee kyllä ihan harakoille tää syöttö. No ei se mitään. 3-0 johdetaan ja sehän riittää. Siitä snaippaisiko Kutserovi 20 metriä ohi maali. No snaippi ku snaippi. Ja ylivoimalle päästään vielä. Minuutti 30 sekuntia. Peliä jäljellä ja yritetään täältä vielä raapia se neljäs maali. Saisiko Kane jotenkin veivattua sen neljännen maali? Syötetään sinne Datsukille ja ui jumalauta, siitäkö ei mene? Jaa, kaveri alkaa heittää kiekkoa katsomoon. 5-3 vastaan, 53 sekuntia. Ja kyllä tästä nyt melkein sit pitäisi se neljäs maali, vaikka sillä nyt ei mitään merkitystä ole, että tehdäänkö me se maali, mutta kaveri on sitten päättänyt, että hän heittää kiekkoa katsomoon. No niin, peli jatkuu siinä. Kaveri painoi starttia, en tiedä ottiko aika lisää vai mitä teki, mutta lähdetään tästä rynnistämään kohti kaverin maalia ja yritetään siitä snaipata Kaneillä.
ohi menee ja kaveri on jo luovuttanut. Jätti ohjaimen pöydälle ja en tiedä mihin lähti. Tän sieltä Datsukille ja yritetään nyt vielä, vaikka peli onkin jo ohi, sieltä Keinille. Ei mene. Tämmönen peli tällä kertaa. Möri tuulettaa ihan innoissaan. Hyvin hän toi kyllä kieltämättä pelas. Siinä tulee vielä noita Keinin maaleja. Ja tosissaan ensimmäinen peli oli tämä näin, ja sijoitustahan me ei vielä saada selville, pitää noin pari matsia tuossa pelata ennen kuin nähdään, että millä sijalla ollaan. Aika heikko esitys oli kyllä kieltämättä. Jotenkin vaan tuntui, että ei syttynyt tähän peliin. Mut joo. Siinä on vielä 3 tähteä. Mä lähden keittää kahvia ja nähdään joskus myöhemmin. Morjens.